Joo, tää on aika kiva tää homma. Täältä saa sähköä tohon normaali. Tänne saa ladata akkuja, virtaa, mikä mitä. Sitten on toi soitin on tossa. Sitten on tää härveli tässä. Sitten on tämä härveli tässä. Ja sitten on tossa toi. Taas toi aurinko sotkee kaikki, kun se vaan paistaa koko ajan. Ja sitten tää koko kompleksi on tämän näköinen. Ja sitten kuskihan mulla on tää avustaja tämmönen ihan siisti yksilö, että vaikka siinä on kakkulat päässä. Sitten tässä on tää vaihdetsepa. On tämmönen ihan vaan tosta ja mittaristo on sitten ihan. Ja sitten tässä on kääntyvä ratti, niin kuin huomaatte, että tätä pystyy käännellä, että tää ei ole ihan automaatti. Ei ole täysautomaatti, että tätä pitää ohjata. Lähdetään kirloihin valkosipulia hakemaan kynslaukka bisneksille. Mä pääsen taas Volmariin. Yes. Ciao, kuitti.